No niin, perillä ollaan. Hei, kiva kun oikeesti suostuit. Joo, hörinältä vaan pois alta. Siis mihin sä meidät toit? Täällä on ihan surkea netti. Ja saaks tähän edes parkkeerata? Ei tässä mene kauaa. Otetaan kamat ja kuvat ja sit kun me päästään motorille, niin me ollaan puolessa tunnissa kotona. Just. Ja muista 20% tuloista. Kokeile olla vähän enemmän silleen, että olisit niinku oikeesti menossa johonkin. Nää kuvat niitä paremmin, jos ne näyttää aidolta. Koita vaikka hymyillä vähän enemmän. Mä oon kyllä kumiveneen pumppaushymyiltä edes tippaakaan. No okei. Ehkä nää on ihan hyviä. Anna kun mä katon. Tossa. Mä menen hakemaan meidät kokikset autosta. Mut koitetaan olla nopeita. Tää pitää saada myytyä ennen kuin iskä palaa työmatkalta. Mä oon varma, että faija ei ilahdu, kun se huomaa, että se retkielkamat on kadonnut. Ei se niitä kaipaa. Se autotalli on täynnä kaikkea kamaa muutenkin. Sitä paitsi mä tarviin ne Kultaiset auton vanteet. Joo, tiedetään. Nyt tuli jotain. Pysäytä. Ei se toiminut. Koitetaan sun. Mä jätin sen puhelimen auton hansikaslokeroon. Et oo tosissas. Sä kerran järkkäsit mut tänne, niin saat kans luvan hoitaa mut täältä pois. Hei, me ollaan kuule samassa veneessä tässä. No okei. Ja avaimet oli ihan inhimillinen virhe, mutta miksi sä heittäydyt noin lapselliseksi? Lapsen täytyy antaa olla lapsi. Lapsi olkoon hyvä ja kävelkööt 50 kilometriä lähimmille asutuksille. No okei, ota sit nää aidot. Mä soudan rantaa. Katsotaan, jos jostain korkealta sais paremman yhteyden. Älä tipu, okei? Mä en oo sua täältä pois raahaamassa. Joo, relaa nyt vähän. Mä oon tosissani! Ei meillä ole mitään hätää. Ei oo kyllä kenttääkään. Hyppää takas kyytiin. Ehkä me pitää vaan mennä vähän pidemmälle. Haluatko sä soutaa välillä? Mitä sä teet? Pelaan tällaista offline-klikkeria. Mikäs se sellainen klikkeri oikein? Näitä on erilaisia.
Mutta tässä versiossa joka klikillä saa lisää käpyparoja. Kyllä sä tiedät, sellaisia isoja marsui. Ei! Älä kastele mun sipsejä! No tänne jos uskallat. Mulle tulee tästä mökkikesät mieleen. Silloin kun me oltiin vielä pieni. Joo, on tässä jotain samaa. Ainakin sun vesisodan käyty on edelleen yhtä läträystä. Hei, mä oikeesti yritin. Niin. Mihin sä meet? Missä mun puhelin on? Otit sä sen? En. Sulla se viimeksi oli. Mut mitä sä sillä nyt? Kyllä sä tiedät, että se on meidän ainoa keino päästä pois täältä. Kyllä se varmasti löytyy. Eiks me nyt voitais Sä vaan lupasit hoitaa mut pois täältä. Ja mä hoidan. Mut palataan siihen huomenna. Mä heitän vaikka kiveen siitä auton ikkunasta läpi. Jos se yhteys palaa huomiseksi. Oikeesti? Joo. Pidetään nyt vaan kivaa. En mä tiedä. Vähän niinku pienenä. Luna, kato. Tuolla poppasi ihan valtava kala.